Tässä kolme keskeistä pointtia strategian päivityksessä. Juju, fokus ja läpimurto. 1. Kiteytä, mitä markkinalla tapahtuu. Mitä heikkoja signaaleja saamme edelläkävijä asiakkailta? Niissä on tulevaisuus. Tee johtopäätös ja kirkasta teidän strategian juju. 2. Strategiset fokukset. Pitääkö niitä täsmentää? Mitä menestyksemme tarvitsee? 3. Läpimurrot. Onko strategiset fokukset täsmennetty läpimurtotavoitteiksi? Vai onko vain kymmeniä irrallisia pientavoitteita? Pohdi noita porukalla ja nosta ajattelun tasoa hyvällä prosessin fasilitoinnilla.